Hyvää päivää katsojat. Tänään puhutaan hyvistä käytöstavoista ja siitä, mitenkä YouTubessa ei kannata kiroilla. Ihan vitut. Tänään puhutaan pillureijästä. No, vitsi, mutta tuo oli niinku esimerkki siitä, että mitenkä YouTube on jakautunut kahtia. Toinen puoli on niin semmoinen pumpulipuoli ja sitten toinen puoli on tämä, missä puhutaan kaikki mahdollinen, miten asiat puhutaan niin kuin ne on. Ja niin, se YouTube on jakkaat. Minunhan ei kiinnosta vittuakaan se toinen puoli. No monesti kysyttää, että mitä mieltä minä olen siitä ja siitä tubettajasta. Ei kiinnosta vittuakaan. Koska minua ei kiinnosta paskan katseliminen. Sittenhän on kysytty multa siitä, mitenkä vaimoa ärsytetään niin kuin niin. Ensimmäinen, numero ykkönen, mulla on niin kuin vaimo ärsytysilme, niin tämä ilme on numero ykkönen, mistä vaimo ärsytti. Tuossa ärsyttävän näköinen, miten tästä voi ärsyttää? Eikä minua ärsytä yhtä tuommoinen ilme. Ärsyttääkö sinua? Onko tuo ärsyttävä ilme? Se on ehkä ykkösilme, mitä minä käytän jo. Vaimo sanoo, nyt lopeta! Nyt lopeta! Nyt. Kohta ei. Vaikka mitä sanoo. Minä sanon, että ainut mitenkä minä siihen vastaan, niin on tämä. Näin se homma toimii. Ja! Mitäs muuta? Mitäs tässä muuta kuuluu? No enpä vittu tiedä, mitä kuuluu. Ihan hyvä. Ihan hyvä kuuluu. Mutta myös ne julkaistaan täällä, jos se kuuluu huono. Ja vituutta. Silloin se sanoo, että nyt vituutta. Näin. Ja YouTubehän on tullut joku systeemi, että pystyy niinku, nyt esimerkiksi tämä video, niin minä pystyisin tämän niinku julkaisemaan sillä, että minä kahtosin tämän videon niinku katsojien kanssa yhtä aikaa. Eli minä olisin tuolla chatissa, sinne tullut minä chatti tuohon ja sitten voi niinku katsojien kanssa tavallaan kahtoa se video yhtä aikaa ja olla sen niinku mukana. Mitä vittua nyt? Lähti video vielä tuolta. Niin. Silloin pystyy tykemään. Pitää joskus julkaista sillä videon. Joo. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Tällä kertaa. Pientä vlogia ja näin. Olkaa tyytyväisiä, saatana. Mutta. No ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Nähdään taas.